Olipa kerran sisko ja veli, kunnes ei enää ollutkaan. Oli vain veli ja surun pohjaton, syvä kuilu ja sen seinillä varjojen riekaleet. Loputon kiire, hälinä ja hyörinä, ajan armoton tahti. Loppu. Mutta se, mikä usein lopuksi tulkitaan, on yleensä vain tarinan odottamaton alku. Kompastus, lipsahdus ja uskallus. Kun askel vie, ei sitä sovi kuin seurata, sillä paikoilleen jäävä ei varjojaan tavoita. Ihmeitä näkee vain, kun silmänsä ummistaa ja jälleen aukaisee. Onni matkaasi, Iisak.